Hyvää juttu. Nyt päätin tehdä tällaisen ROM-setupin, kun huone on vähän muutolla. Mä oon nytten muuttamassa mun huonetta. Joo. Kun mä oon siivoamassa tätä, mun pitäisi ostaa mulle mikkiteline. Mä kaaduin eilen noita ikävästi tällä kädellä. Kyllä. Pitää ostaa mikkiteline. Tässä on minun room setuppi. Tää on nyt vähän likainen, koska korjailemassa huonetta. Tuolla on parvisänky. No, mä oon ite tekee kaijarikoteloita kaijareille. Mulla on tässä 4 kaiutin. Tossa on 1, tossa on toinen. Tossa on 3, tossa on 4. Ja sitten mä vaihoin mun kotiteattereitten kaiuttimen tänään. Mä otin tällaiset oikeat kaiuttimet pois, koska mä olin tehnyt niille telineet, mä en tarvinnut niitä. Niin, mä olin tehnyt niille telineet ja mä en enää tarvii niitä, koska mä homman itselleni 4 kaiuria. Tossa on siis mun DJ-pöytä, mun Millenniumi kuori, tossa se Millenniumi on. Mun headsettien kuoret. Tossa ne headsetit on Siberiat. Sitten luota trustiusti jo. No joo, on tää ihan ok. Sitten tossa on mun Seraton Mark Mixtrack Pro 2. Ammatti, aika lailla ammatti. Siellä on mun Logitechin kajarit. Ja sitten itse mun mylly. Kun mä vähän muuta tätä mun huonetta, niin tää ei oo mikään maailman parhaassa kunnossa just nytten. Ja tossa on mun näyttö. Oisko Samsung T23 C350, ei olekaan. Se on Samsung T23 C350 just jo se. Niin kuin mä sanoin. Siinä on myös sänky. Se pitää vaihtaa. Me vaihdetaan se sänky tonne. Parvisänky tulee tohon. Siihen parvisängyn alle tulee tietokonepöytä. Sitten tää pöytä. Mä en tiedä mitä tälle tapahtuu. Mutta sitä mä en oikein tuntumaan kunnolla. Kyllä. Sitten. Ai, se tippuu. Tässä on mun Logitechin näppiksen toi paketti. Tässä on mun taskulamppu. Niitä pari. Mun vanhojen headsettien Turtle Beach MV3 Charlie Edition. Joku sellainen. En minä tiedä. Ne on nyt tuolla. Tuolla on paljon roosaa. Roosaa kuin romu, rösä, krääsää, niin se sanotaan. Ja kyllä se tietokone nyt pelittääkin. Tää on vähän kirlenneitä juttuja. Kyllä. No, mä en tässä varmaan varsinaisesti nyt enempää tässä näyttele. Paitsi sitten tietenkin, että tuolla on mun toinen näyttö, jos mä sitä mä en sitä aina käytä. Aina välillä käytän. Aina välillä en. Kyllä, summer nytten. Kyllä noin.
Automatical fucking days. Automatical fucking... Kyllä. No joo, siinä se video taisi ollakin pitkälti. Kyllä. Okei, ehkä toi vähän. Noin. Ota mitä mä teen. Okei, ei kiinnosta. Joo. Se video oli tässä. Se on moi.